lavalla. Valtavien aplodien saattelemana kalevauva.fi! Soitamme teille nettikansan musiikkia. Kaikki sanotukset on kerätty kansan suusta tavalla tai toisella. Aika paljon niitä on poimittu tuolta vauva.fi-nimiseltä keskustelupalstalta, joka tarkoittaa sitä, että ne on semmoista materiaalia, että ei välttämättä aina ihan perheen pienimmille sovi, joten omalla vastuulla, mutta ne on lasten vanhempien kirjoittamia juttuja. Me välitämme niitä eteenpäin. Tämä ensimmäinen kappale kertoo elämän alkulähteistä. Jep. Tää on omistettu kaikille teille, jotka olette joskus syntynyt. Tää menee tälleen. 1, 2, 3 ja 4. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Voiko kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen? Tilannetta hyväkseen. Ekassa synnytyksessä kätilö katto mua just sinne ja sanoi, että hyvältä näyttää. Meinasin huutaa sille, että mene muualle suojelemaan senkin pervertikko. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Voiko kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen? Hyväkseen. No alapää verhotaan erityisen synnytysteltaan. Ja silmänlapuin varustettu kätilö avustaa. Ajattelin, että lainaisin mieheni märkät pukua. Ja leikkaisin siihen pienen vauvan menevän aukon. Saaks käsiä? Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Mikä? Alapää paljaana. Kätilö tai lääkäri käyttää tilannetta hyväkseen, tilannetta hyväkseen. Siinä tilanteessa todellakin toivoo, että joku koko ajan katsoo sinne. Koko ajan katsoo sinne. Siinä tilanteessa todellakin toivoo, että joku koko ajan katsoo sinne ja tietää. Ja siinä kesken kaiken mieslääkäri keksisikin ryhtyä pökkimään. Ja sitten vastaan tulee vauvan pää edellä, niin se baby olis kyllä ihan kylmä otsassaan. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Todellakin olla alapää paljaana, alapää paljaana. Kiitos paljon, kiitos tuhannesti. Onpa hienoa olla Heinolassa. Tämä seuraava on modernia suohonlaulua. Nimeltään kuorsaava kissa. All right. Kuorsaava
kuulemma kissan, ei tätä kestä. Herään joskus öisin siihen, että kissa kuorsaa jalkopäässään. No ala ruokkimaan sitä oikein, niin ei kuorsaa. What the fuck? Vetää nyt jo eläinkaupan kalleimpia, seniori kuiva ja märkä ruokia. Pitääkö sille perkele jotain kaviaa? Sitten mikä ruoka saa kissan kuorsaamaan ja mikä ei. Siis sulla on kissa, etkä tiedä, miten se ruokitaan. No en näköjään, kun en ole kuullutkaan, että jotkut ruuat aiheuttavat kuorsausta. No jos kissa syö lajin mukaista ruokaa, niin se ei kyllä kuorsaa. Älä nyt jaksa siinä sössöntää, kissan kuorsaaminen ei todellakaan ole mistään ruuasta kiinni. Jos olisit, osaisit kertoa, että mitkä ruuat aiheuttaa kuorsaamista. Mutta kun et osaa, vaikka sen 100 kertaa on kysytty. Alkoi kiinnostaa, kerrotko tarkemmin, niin syötän mieheni oikein. Kiitos oikein paljon, Heinolaa. Seuraavaksi me haluttaisiin esittää teille kappaleen, joka me esitettiin ensimmäistä kertaa itsenäisyyspäivänä. Me saatiin suuri kunnia esiintyä Linnan juhlien jatkoilla ja tehtiin silloin illan aikana ihmisten Twitter-kommenteista biisi. Se oli hullun homma. Kahlattiin Twitteriä läpi koko päivä ja esitettiin se siellä. Mut sit tuli tämmönen kappale kuin hashtag Linnan juhlat. Mä tämmönen tällä. Katson noita juhlia, ja aina ne katson. Tätä on suomalaisuus. Pieruleggingsit ja villasukat, viiniä ja sipsiä. Näin ne Linnan juhlat etenee meillä. On jotenkin luontevaa, että Suomen itsenäisyyttä juhlitaan jonottamalla. Miks mä katon, kun ihmiset kättelee toisiaan? Miksi? No onneks on Twitter ja paljaa. Ei tää nelikymppisenä ole yhtään tylsää. Champagnea ja joulutorttuja, verkkarit jalassa. Hashtag Linnan juhlat. Räplää kännyköitä, osa tulee lenkkareissa. Ja yhdellä on teräskuppi tissipuku. Että semmoset Linnan juhlat. Siellä taas minun verorahoilla mussutetaan hauki voiku kakkua. Ensin oli sotaveteraaneja, nyt on dotaveteraaneja. Pitääkö mennä torille, jos pääsee Kalevauvan biisille? Miks mä katon, kun ihmiset kättelee toisiaan? Miksi? No onneks on Twitter ja kaljaa. Ei tää nelikymppisenä ole yhtään tylsää. Champagnea ja joulutorttuja, verkkarit jalassa. Hashtag Linnan juhlat. Tätä ei pysty selittämään ulkomaalaisille. Infi-
Finland we have this thing called kalsarikännit. While watching people shaking hands. Saks käsi vähän. In Finland we have this thing called kalsarikännit. While watching people shaking hands. Come on, Heinola, käsiä yhden. Aiheita myös, ja tää on niistä kaikista vakavin. Tää on nimittäin vakavissaan etupyllystä. Tää menee näin. Oh yes. Vakavissaan etupyllystä. Teistä joku oikeasti sano lapselle, että pimppi on etupylly. Vakavissaan etupyllystään. Pyllyjä ei ole kuin yksi, ja se on siellä selän puolella. Muita pyllyjä ei ole. Vakavissaan etupyllystään. Lapsille ole opetettu kirosanoja. Missä on universumissa pimppi ja pimppeni luokitellaan kirosanoiksi? Häveliäisyys syistä opetettu etu- ja takapylly. Meillä puhutaan viipasta ja pyypästä. Äidillä ja isillä on peni ja mirri. Ja Pieteri. Täällähän on aivan sairasta sakkia. Meillä käytetään myös jumalasta sanaa jumppu. Tissit on tisuli, maha on masune ja napa on napsukka. Me häpeillään kaikkia kehomme osia tasapuolisesti. Saaks käsin yhteen vielä? Vagina ja penis, helppoa ja yksinkertaista. Vakavissaan etupyllystä. Ei kai teistä joku oikeasti. Vakavissaan etupyllystä. Pyllyjä ei ole kuin vakavissaan etupyllystä. Viimeksi noin aikaisin päivällä soitettu se kappale. Niin, vuosi sitten oltiin jossain kans koko perheen keikalla ja joku noin 6-vuotias oli sanonut, että tää on mun elämän paras biisi. Mutta ei ole vielä ehkä ihan kaikkia biisejä kuullut tossa iässä. Seuraava kappaleemme on eräänlainen sikermä, joka juhlistaa lukutaidon juhlavuotta, jota vietetään tänä vuonna Pälkäneellä erityisesti. Onks ketään Pälkäneeltä paikalla? Ei ihan oikeastaan löytänyt. No, mutta joka tapauksessa me ollaan kerätty tähän netin keskustelupalstojen parhaita kielikömmähdyksiä ja kielikukkasia suoraan kaikenlaisista keskustelupalstoilta. Tästä tuli tämmönen lukutaitopotpuri. Se menee näin. Minkä ikäisenä olette kääntäneet lapsenne kasvot menosuuntaan? Huijattiin,
ostamaan homotalo? Voimmeko purkaa kaupan? Kun meidät huijattiin ostamaan homotalo, meitä on petetty, kun on salattu asioiden todellinen laita. Mitä teen? Huomasin, että mieheni on narsissi. Voiko tällainen suhde kestää, vai heitänkö sen pihalle? Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Mistä saisin tuoreita marsia mustikoita? Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Että mistä saisin halvimmalla peru- ja porkkanoita? Tietääkö kukaan? Apua, apua, apua. Mulla on suutana ablatiiveja. Apua, apua, apua. Saiko niihin apteekista jotain voidetta? Mitä eroa on Instagramilla ja pentagramilla? Tyttäreni haluaisi käyttää Instagramia, mutta en ole antanut hänelle, koska on paholaisen palvontaa, paholaisen palvontaa, paholaisen palvontaa. Yllätin mieheni poron katselusta. Pakkauksessa on gondoleja. Käytättekö vauvalla golitsipukua? Pesetkö jauhen lihan ennen kypsennystä? Parketti vai illuminaatti? Tykkäätkö jouluruuvista? Siis miksi tuo kuhlimin kapteenin nimen edessä lukee tuo uusi Pavel? Uusi Pavel. Eläköön lukuja kirjoitustaito. Kyllä, se oli onnistu Markulle. Markku Uusipaavala Niemellä. Eli ei ollut Pälkäneeltä ketään lähtenyt liikenteeseen. Mistäs päin te olette kotosi ihmiset? Sanokaa yhteen ääneen, mistä te olette kaikki kotosi. Lähtee nyt. Kaikenlaisia erilaisia paikkoja tuli siinä. Onko kukaan lähtenyt liikenteeseen Jyväskylästä tänään? Ai ai, keskisuomalaisiakin löytyy. Kyllä, täällä on paljon. Tämä on vistut teille. Mä kysyn teiltä ihan suoraan, että mitä mieltä Jyväskylästä kaupunkina? Olen muuttamassa sinne. Moisia mäkiä joka paikassa. Ja helsinkiläisiä vihataan. Näin miehen näkökulmasta ainoa positiivinen asia on, että savolaistytöt kuvittelevat tämän olevan Suomen Ateena ja pakkautuvat opiskelemaan puuhaa humanismia. Kesäisin itsensä paljastelijoita ja luonnon vesiin paskojia. Ihmiset puhuu ihan kartana ärsyttävää Jyväskylään. Suomen kallein joko liikenteen kertamaksu. Näin miehen näkökulmasta ainoa positiivinen asia on, että savolaistytöt kuvittelevat tämän olevan Suomen Ateena ja pakkautuvat opiskelemaan puuhaa humanismia. Puuhaa. Mutta onhan siellä onneksi se järvi, johon voi kävellä, ja kun kyllästyy.
Okei, Heinola. Otetaan pieni huuhaa humanisteen tutkimus tähän väliin. Voisiko kaikki ne, jotka oli jotain siteitä Jyväskylään, laittaa käsiä yhteen näin? Jyväskylän ihmiset, näin. Laittaa kättä yhteen, juuri noin. Niitä löytyy kaikkialta, mahtavaa. Mitäs muita tässä mainittiin? Savolaisia. Onko meillä savolaisia talossa yhtään? Savolaiset voi laittaa kättä yhteen myös. Entä huuhaa humanisteja, löytyykö meiltä? Huuhaa humanistit kättä yhteen, vaan joo. Entä itsensä paljastelijoita, oliko meillä tänään paikalla? Tai luonnon vesiin paskuja. Kaikki voi siis laittaa kättä yhteen. Ja laulaa meidän kanssa näin. Näin miehen näkökulmasta ainoa positiivinen asia on, että savolaistytöt kuvittelevat tämän olevan Suomen Ateena. Jos haluaa olla työtön, niin saa olla aika rauhassa. Jos haluaa olla ikuinen opiskelija, niin silläkin on hyvät puitteet. Pakkautuvat opiskelemaan, huuhaa humanismia. Sanotaan se. Huuhaa humanismia. Se oli mestä kaikille jyväskyläläisille. Seuraavaksi me haluttaisiin viettää vierailulle mun ja Kimmon kotikaupunkiin niinkin hienoin paikkaa kuin Vantaalle. Onko muita vantaalaisia talossa? Kehtaa myöntää ja nostaa käden. Hienoa, hienoa. Okei, tää kertoo siitä paikasta. Kova ääniset monivärritukat, teiniäidit ja jumbo. Tarvitseko sanoa enempää? Maitoa, finipiä, ruokajuomia vantaalaiset eivät juo. Suomen lannei kaupunki. Parhaimmat naapurit, reipasta talkoo meininkiä. Tulematta liikaa iholle. Vantaa, Vantaa kaupunki ilman identiteettiä. Vantaa, Vantaa, kun ei ole varaa asua Helsingissä. Vantaa, Vantaa, kun kerrot asuvasi Vantaalla. Ihmiset ovat hetken hiljaa. Kaupungin uusi logo, paljonkohan upposi fyrkkaa. Piti luopua lohen pyrstöstä. Koulut mätänevät pysty, mut tällaisen paskaan löytyy aina rahaa. Ei Vantaassa ole mitään vikaa. Aletaan se. Vantaa, Vantaa, mikä sinä on niin kamalaa. Vantaa, Vantaa, sun takapiha on tänne Vantaa. Panda, tärviydy, en panda. Jonkun on pakko asua Vantaalla. Ai että hyvät ystävät. Tässä vaiheessa iltapäivää aina haluamme viimeistään kertoa suurimman kunnian, mikä mua ja Apua urallamme kohdannut. Meidät valittiin viime vuonna vuoden vantaalaisiksi, hyvät ystävät. Kiitos. Siksi koemme jopa velvollisuudeksi laulaa Vantaan laulua aina missä vaan menemmekään. Ja haluaisimme opettaa teille myös, hyvät heinolaiset, virallisen Vantaa-tervehdyksen, jonka me ollaan kehitelty. Se meni sillä tavalla näin, että voitteko laittaa nyrkkiä tällä tavalla ylös? Ei liity nyrkkeilyyn kuitenkaan, vaan laitetaan nämä nyrkit yhteen. Ja siitä molskahtaa lohenpyrstö V:n muodossa sydämen päälle sykkimään sydämen tahtiin. V niin kuin Vantaa ja Vantaan lohenpyrstö. Laittakaa vielä kerran nyrkkiä tänne päin ja sieltä mulskataan Vantaan lohi sydämen päälle sykkimään. Ai että ihanaa. Saanko vielä ne lohenpyrstöt ilmaan pyytää, Heinola? Rakkautta Vantaalle. Ai ai ai, kun näyttää kauniilta.
ja lauletaan sen kaupungin nimi, se on Vantaa, Vantaa. Vielä kerran täysin ja sano se Vantaa, Vantaa. Vantaa on kuitenkin Vantaa. Kiitos paljon. Seuraavaksi haluttaisiin esittää teille meidän setin viimeinen hidas biisi, ei viimeinen biisi, mutta haluttaisiin herkistyä hetkeksi. Illan viimeinen hidas. Voi tulla tanssimaan tohon ja... Tai itseasiassa valssi. Tämä kappale. Ja tämä on kappale, jota me ei ole julkaistu. Tämä tulee suoraan vauvo.fi-foorumilta myös. Ja tämä on nimeltään Annatteko lastenne leikkiä vuokratalojen lasten kanssa? Annatteko lastenne lasten kanssa? Itse olen kieltänyt jyrkästi. On miellyttävämpää, että vanhemmilla on sama sosioekonominen asema. Kyllähän köyhät vituttaa aina. Annatteko lastenne talolasten kanssa? Uskon, että valtaosalla on rikosrekisteri ja useampi vankilatuomio lapsillakin. Ei herregud, ties mitä white trash -tauteja sieltä saa. Jotain rajaa tuohon yltiöliberalismiin. Annatteko lastenne vuokratalolasten kanssa? Muutimme isompaan kaupunkiin, pientaloalueelle, jossa ei vuokrataloja ollut lähimaillakaan. Ben Zyskovits on kovin jätkä. Vaikka tässä nyt provoillaan, niin eiköhän tässä ole totta toinen puoli. Onko kukaan lomalla tällä hetkellä? Aika moni. Tää seuraava kappale. Me ollaan kerätty kaikista ärsyttävimmistä sanoista ja sanonnoista, mitä suomen kieli kantaa. Mut sit tuli ihan kiva kappale.
Se on nimeltään Lomalle Lompsis. Hashtag kiitollinen, siunattu, onnellinen. Mahtavaa. Tässä on tanssilattiakin korkattu. Tänne voi tulla kyllä edemmäs ehdottomasti sieltä vaan tänne päin. Tää on Lomalle Lompsis. Mennään. Terdellä brunaa ja bursaa, om nom nom. Hoks hoks, juh, elikäs. Viime gradalla vuonna nakki ja kivi. Nyt ollaan jännän äärellä. Sit pari neuvoa antavaa. Bisosofenia mangaraa. Läpän verosta alkomaholia, huuto naurua. Lomalle lompsi. Otatko sä kopin tästä? Ollos bright. Ollos hyvä. Kiitsa. Moikkelis, koikkelis, hei sun heilu villes. Matu moikka. Allekirjoittanut on mies, joka puhuu ja pussaa. Eikä reikä, kutti, kutti, karhu. Rakkaus, pakkaus, hani, pöö, masu, asu, kikkera, koiruuden. Mulla tuli just vähän oksen nousta suuhun. No voi voi ja lämmin leipä, taitaa olla palikulla. Näillä mennään, vahva suosin, olen puhunut. Lomalle lompsis, ai jumaleisha, ei se väärin ole. Lomalle lompsis, nyt sanattiin, hästä kiitollinen siunattu. Jo laitetaan vähän räpylä yhteen näin. Jokos kokos, antaa tulla vaan. Lomalle lom, lomalle lom. Lomalle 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 lom. Siis lomalle lom, lomalle lom. Lomalle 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 lom. Okei, let's vamos. Lomalle lom, lomalle lom. Onhan tää nyt nätti. Lomalle lom. Näin on nänni piha. Lomalle lomalle lom. Tilanne eskaloituu. Savetti housuun ja uuteen nousuun. Lomalle lompsis, mahtaa meishön. Asia, vilipitön. Elämä on. Lomalle lompsis, palataan asialle. Ajatkaa pakkaseen. Jaksuhani. Meillä on pari biisiä vielä jäljellä. Kalevauva.fi kiittää Heinolaa lämpimästä vastaanotosta. Hieno tapahtuma Heinolan syrjää. Ihana olla mukana. Meillä on seuraava kappale. Sanotukset tulee suoraan tuolta Fingerbori-sarjakuvien teksteistä. Tää tulee myös Fingerbori-elokuvaan. Tää on tehty yhdessä Teflon Brothersien kanssa. Tää on nimeltään Juhannus Simaa. Se soi pankassa, rakkaudislaji pari lammasta. Hammaslääkäris on kiva olla, kun on muumia reikiä nolla. Pyttöön vaamassa paperia, jätän tortun nurkkaa. Ja päiväkirjalleni purkauduin, joten en suosita lurkkaa. Soitinpa vain, kun tulit juuri mieleen.
pihasta pani karhun. Jorma pullottaa alushousuissa. Juhannussimaa, juhannussimaa, juhannussimaa. En juo uskonnollisista syistä, juon ihan muista syistä, juhannussimaa. Tähän kirjeenvaihtaja kirkukissa. Naurijoogan naapurissa, kriisiterapiaa teille antaa. Nyt se on alkanut hedelmää kantaa. Älä krapulla päivii vihaa. Älä krapulla päivii vihaa. Ihana muija, ei siinä mitään vikaa. Ihana muija, ei siinä mitään vikaa. Piiras oli ruiskuori. Piiras oli ruiskuori. Heinola on oikee fingerpori. Heinola on oikee fingerpori. Soitinpa vain, kun tulit juuri mieleen. Laitoin hanskat naulaan. Housuissa. Juhannussimaa, juhannussimaa, juhannussimaa. En juo uskonnollisista syistä, juon ihan muista syistä, juhannussimaa. Maskin ryppiiri pinnassa, meillä päin myydään hevost sikana. Aterioin ja panin sun lähetystössä. Tuli käy lunasta tähän pilvissä. Kädet! Juhannussimaa, juhannussimaa, juhannussimaa. Juhannussimaa, juhannussimaa, juhannussimaa. Oikein paljon kiitoksia, ihana Heinola. Otetaan yksi kappale vielä. Tää tulee taas vauva.fi-foorumilta ja kertoo siitä surullisesta tunteesta, kun jääkaapin sisältö katoaa miehen suuhun. Hyvät ystävät, se saattaa herättää vahojakin tunteita. Okei, tää menee näin. Mies syö lapsen vanukkaa. Mies syö lapsen vanukkaa. Ostin neuvolan ohjeen mukaan, kuulukka tehoa kaupasta. No oli yöllä mennyt koko purkki, kun mies oli tehnyt vähän mehua. Vittu kun ärsyttää, saatana. Kerran ostin pillin mehun. Ja meillä oli myös litran tölkeissä mehua. Aikuisen mies uskuttaa jotain suklaavanukkaita. Eristus, olen keksinyt piilottaa vanukkaat. Jääkaapin viannes lokeroon. Sieltä mies ei ikinä tajua etsiä. Sama piiloon laitan myös hokon siniset. Oh yeah. Viimeiset kädet Heinola. Lämmitellään tää tupa vestalle oikein kunnon kuumaks kattilaks. Kiitos Kalevaudu.fi kiittää. Aapu Niininen tuossa noin vierelläni. Ja Kimmo Numminen tuossa paljon varressa. Mikko Laasonen miksaamassa. Kiitos paljon. Mies syö lapsen vanukkaan. Mies syö lapsen vanukkaan. Laittoi viimeiset maidot kaakaoon. Viimeiset maidot kaakaoon. Jeesus, mikä possu. Mies syö lapsen vanukkaan. Kiitos oikein paljon. Oskar Jalkapilta. Kiitos. Kiitos.
Okei, no meillä olisi vielä yksi tällainen kansantaru, kansantarina. En tiedä, onko totta vai tarua, mutta mentäis käymään miesten saunaillassa. Tämä tulee vauvo.fi-foorumilta, että pakkohan tämä olla totta. Näin se on. Tämä mieheni kertoi telakoituneensa saunaillassa. Kiitos. Mieheni tuli juuri kotiin saunaillasta. Hän kertoi minulle, että on telakoitunut siellä kaverinsa kanssa. Eli olivat laittaneet kalunsa vastakkain. Ja vuorotellen vetäneet esarit toisten päälle. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt. Olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen kohta 40 heteromies. Ja tuon mielestäni täysin normaalia toimintaa. Mitään syytä huolestua. Varmasti suurin osa miehistä harrastaa tuota. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt. Olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Ettei vaan kyseessä ollut häntäily. Häntäilyä ainakin Turun suunnalla. Miten voi olla niin vaikeaa tajuta? Voi olla muodostunut alueellisia eroja. Käydä miehesi sukupuolitesteissä ja vaadi saada kuulla kyseisen kaverin tulokset kanssa. Ja tietysti kaverin muiden partnereiden ei voi olla liian varovainen. Mitä tästä pitäisi ajatella? Okei, me kerrotaan oikea vastaus. Kysys nyt mieheltä, oliko niillä katse kontaktia? Ja koskiko kivekset toisiaansa? Jos oli ja koski, niin voi voi. Mut jos ei ollut eikä koskenut, niin sitten ei oo mitään ongelmaa. Kiitos.